Niin, ja sitten vielä tämän päivän viimeiseksi videoksi ajattelin upata teille tämmöisen valokuvan. Tämä oli silleen, että yksi päivä tuossa käyskentelin tuossa ja sitten huomasin, että ei jumalauta, että osuupa toi valo hyvin tohon ja sitten otin kameralla tommosen kuvan tosiaan tuolla pokkarilla tommosen kuvan tosta ja mä ajattelin silleen, että tässä valokuvassa on kyllä hyvin mielenkiintoinen toi niinku valo ylipäätänsä nyt on niinku muutaman päivän aikana tuossa, kun oli toi sunnuntai, niin makailin tuossa sohvalla. Mulla oli tosiaan tietokone tai toi mun kone, millä mä yleensä uppailu mun jutut, niin oli hajalla, niin mä sitten makailin tuossa sohvalla ja katoin, että onpa kyllä mielenkiintoisen näköinen valo, niin kuin, että se niin kuin tuntuu, että se on niin kuin ihan kultainen niin kuin se tavallaan niin kuin valo, mikä osuu niin kuin asioihin. En tiedä, miten hyvin se tässä kuvassa silleen niin kuin tallentui, mutta tämmöinen kuva tuli otettua ja mä nyt en ole siis tähän valokuvaamiseen mitenkään niin kuin lähtemässä sen takia. Mä jossain vaiheessa ajattelin, että olisiko toi semmoinen harrastus, jota voisi ruveta tekemään, mutta en mä pysty silleen niin kuin kävelemään ja kulkemaan ympäriinsä, että silloin jos mulla on niin kuin toi kamera, että mä pystyn hyvin ottamaan sen kuvan, niin mä sitten saatan laittaa jotain tänne väleihin, mutta sille. Kiitos, että katselitte.